No niinkin surat menkään tuota tieltä pois. Tieltä pois, että joudut tuot pottumuusin kanssa lautasen. Se on niinkö uus viikko ja uudet kujailut. Yhden keikan jo vein tuossa tukkia ja sitten otan toisen niin ja sitten otan kuituja sitten jos kerkisikö tätä vielä tehtahalle. No nää katsotaan. Nää katsotaan miten äijän käy. Pikkusen on harmaa keli. Ollu vähän semmonen omintuinen. Pitääkö mulla kirjoittaa tuota? Mitä mulla näkyy sitä? Mulla näkyy kauma kameran ruutu. Siellä on meidän tuota Volvo on tuolla tuulla tekemässä kuormaa, vaan se on. Ei varmaan hirveen pitkään tarvi odotella se tuota. Se on 40, mitä se on minuuttia, 45 minuuttia, kun se on ollut siellä. Niin se on tietoinen, että olen tulossa tuon välikääntöpaikalle odottamaan. Tuli vaan tuossa mieleen, että onkohan mä koska puhunut millään videolla tästä, kun lanssiin tullaan, niin että mihin minä niin kiinnitän huomiota, kun saavumme kohteeseen, niin No todisteessa jää kahtamatta, niin tietenkin risteyksessä kahtoo se, että varsinkin talvikelillä kahtoo se, että minkälainen se on itse risteys ja minkälainen on tie, mille tullaan sitten. Eli niin tuossa tapauksessa tuo valtatie, että lähteekö siitä heti nousemaan vai onko se ulospäin kallellaan vai mihin suuntaan sen kallellaan. Tärkeämpi se kahtoo, jos se on väärään suuntaan kallellaan. Että jos mehtatieltä joutuu tulemaan tuota vauhilla, niin no senhän jokainen tietää, miten siinä käy, jos on väärää suuntaan, niin se todennäköisesti lähtee herkemmin puskemaan kuin se, että se olisi tasaisella. Ja siihen tarvittaessa sitten hiekkaa laittaa hiekottajista aijaa vaikka siinä päätiellä, niin vähän estää hiekottajat päällä, että se levittää hiekkaa tuon eturattalla pittoon. Sitten kääntyy mehtä, niin koukkaa vaan reilusti ihan ulkoreunaan ja pannee hiekkaa, että se riittää eturattajien alla on sitten takaisin tullessa tuo. Ees vähän sitä hiekkaa, ei sitä ihan täysin saa hiekotettua, mutta jonkun verran kuitenkin. Joku turva on jo siihen risteyksen tullessa. Ja sitten tietenkin pitäähän tietää, että onko täällä mettässä niin kuin muita, että onko karttaohjelmasta, kautta seurataanko vaan niin meillä WhatsAppissa, että katsotaan minne kukaan on mennyt, niin yhteys siihen autoon, joka on lanssiin mennyt, että ei tule nokat vastakkain. Ja sitten kun lähti tätä mehtätietä lasettamaan, niin no sitten täällä sopivasti tulee niin kohtauspaikat. Tässä on esimerkiksi semmoinen tila, että sopii yhdistelmällä toden reunaantunut, vaikka tuossa heinää olikin, niin sinne sopii piiloon. Tai se riittää jo se, että saat vaikka kärryn jätettyä siihen, jos on pitkä tie ja harvakselta on ohituspaikka. Jos kärrylle löytää sen paikan, niin jättää kärry siihen ja peruttaa nupille jonnekin muualle sitten. Kaikkein joutuisi sillaan tehdä. Sitten niin rekisteröijänne, että tai rekisteröin, nämä on siis niin minun näkemyksiä asiasta, niin tietenkin rekisteröi, että kuinka paljon sinä olet tullut niin jostain kääntöpaikasta ohi. Eli jos siellä joku yllättäen osattu olemaan joku tulee vastaan, että niin yksinkertaisesti vain tiedä, että se on täällä ollut. Niin. Niin semmosien kanssa, johon ei ole saanut yhteyttä, tai eivät ole ottaneet yhteyttä, niin tietää suunnilleen katsoa, että paljonko olet ajanut ohi.
ohi semmoisesta paikasta, missä pystyy niinku kohtaamaan. Niin pystyy tuota... Tai se on vähän niinku semmoinen pelastuskin itselle, että tuota... tietää, että pääsee kuitenkin jossain ohi, vaikka joutuu 300 metriä peruuttamaankin, niin eipä sinne ole mitään muuta mahdollisuutta tehdä kuin jommalla kummalla peruuttaa, mutta pitäisi itselläkin olla tieto, että minne asti sitä joutuu peruuttamaan. Suomi poppi latautuu. Ja sitten sitä pitää tietenkin, jos mäkimaasto on, niin monesti hikkoo meillä varsinkin, niin nämä pelaa niin nettiyhteyden kautta kaikki tämä seuranta, että ei ole niin irrallista GPS-mokkulaa missä. Niin huonolla kentillä, niin sehän ei pelaa, tai se näkyy semmoisen mosaikkina, että mustaa ja vähän karttaa, mutta auto ei liiku siinä kartalle. Niin kahtoo vähän sitten maisemaa, että missä on mäki, että tietää ottaa vauhtia. Jos on oikeasti semmoinen tappomäki, että siihen pitää niin kaikkensa antaa, että pääsee tuota ylös sen. Niin, ja varsinkin jos vielä Ouvolla tiellä on liikenteessä, että missä ei niin ole monestikaan käynyt tai ei ollenkaan, niin eihän niitä taho muistaa niitä kohtia, että mistä pitää alkaa vauhtia polkemaan lisää, niin talavikelillä varsin, niin yksi hyvä keino on, no ei se oikeastaan, minä ainakin itse muistan sen, että yhden kerran kun muistaa sen, että mistä lähtee kiihyttämään, niin se riittää sitten. Niin olen joskus tehnyt, jos on joku vaikka vähän leveämpi kohta on tiehen aurattu, joku kohtauspaikka tai joku semmoinen, niin tehnyt vaan siihen, vaikka ajanut, tehnyt vaan semmoisen tiukan mutkan siinä, että näet sen jäljen siinä kohtauspaikalla, että jaa perkele, tässähän se tulee tämä merkki, niin tästä pitää lähteä niin polkemaan vauhtia, että se tulee sen mäkikohta. Ihan tommosia yksinkertaisia juttuja, niin voi ehkä vähän kuulostaa hölmöltä, mutta varsinkin Ouvossa maisemassa liikkuessa, niin siinä ollaan vähän niin herkillä siinä mielessä, että kun kaikki on niin uutta. Niin on kuitenkin joku turva, että tiedät, että tästä pitää nyt lähteä polkemaan vauhtia. Vaan se riittää tosiaan se yhden kerran, niin sen kyllä muistaa sitten seuraavalla kerralla. Ja sitten, no muista. kyllä se muistaa tuota sitten, että jos jääpi mäkkeeni kiinni. Että eipä ollut merkkiä, mistä lähteä polkemaan vauhtia. Semmoisia pikkujuttuja, mutta... Tämä vaikuttaa pikkujutulta, mutta ne on loppupelissä aika isoja juttuja. Ja eipä niistä, kun niistä ei tuota. Sillä itselle on enää tuota haittaa tuota, tehdä semmosia, kun ne tulee vähän niin kuin rutiininomaisesti, että jos joku jälki pitää jättää johon, niin kohtauspaikalle, niin se vaan tulee, että tuossahan on leveä kohta, että minäpä siitä vähän koukkaan jälkeen näin, että siihen jääpi vähän rattaan jälkeen, että se... Niin helpottaa omaa tekemistä sitten sen. Semmosta, no se tulee se Volvo tuosta kohta, niin... Jatketaanpa sitten tuolla Lanssipiässä. No niin, lähdetäänpä taivaltamaan. Tässä ehkä tämmönen tie on mikä urittuu aika helposti, että se on vaan tuommoinen
hiesu, mikä tuolta ojasta on kaivettu materiaali tähän tieteen tahan. No jälkeenpäin tämän, kun me ollaan tilattu vähän murusketta tähän. On vejetty tuohon, mutta tuota, tämmönen uraherkkä tie, niin, joka helposti painuu urille, niin aina tyhjänä laitoja pitkin ajia. Niin tuota, pystyy tämä tie paljon parempana. Ei tuu niitä kauheita uria. Entäs tässä oli viime viikolla semmoset paltteet tässä keskellä tietä, että konemiehillä ei oli maastoautot niin pohjasta raavassa tuossa. Tästä ne tasoittuu, kun ajelee sopivasti. Kärry tulee kyllä perässä tuolla, kun vetelee vaan menemään. Ei sitä tietenkään kestä missä 90 kurvissa sisään laittaa autolla aija. Sehän tuota, tippuu ojia on kärry, mutta tuota, tämmöisiä loivia kurvia, niin loivasti kun kaarattaa, niin sehän menee melkein kaikki renkaat eri jälkeen. Niin sehän polkee jo tuommoisessa mutkassakin jo, niin melkoisen leveäven tuota tietä. Oi. Vähän koloinenhan tämä on, mutta oi helkki. Niin ja tietenkin kun pinoja alkaa olla, niin luonnollisesti ne pitää alkaa kahtamatta mitä siellä on tässä, niin kuin, tässä kun on monta eri pinnaa, niin mitä puutavaraa on niin missäkin kohti. Ei tuu tuota tyhjiä peruttelemisia sun muita. Että vähän niin kuin katella valmiiksi. Mitä on missäkin? Ja missäkin hän on alkanut ajamaan nyt tätä. Minä jo aamulla puhunut ja konemiesten kanssa, ne alkavat tänne ajaa tänne perälle. Niin. Täältä pitää jossain vaiheessa tietenkin alkaa sitten tyhjentelemään näitä. Pinoja täältä, mutta aija kuitenkin niin pitkälle noita vanhempia, että tuota, tuoreitahan ei ajeta kuin ihan viimeisenä tietenkin. Ja tietenkin kääntöpaikalle kun tullaan, niin tässä on tämmönen, se juuri kääntyy kun ihan äärilaitoja myöten vetelee, mutta se on linkotuspaikka, niin kahtoo, että kumminpää siihen ajetaan. Jos tuolla on vaikka semmoinen, tämä on niin pieni ostaa sitä ympyrää, mutta tuolla olisi vähän niin enempi tilaa tuolla, sillä on vähän niin semmoinen pussi olisi tuolla lajalla, niin sinne keula ja sitten linkuttaa tänne. Niin kahto, eli kääntöpaikalle mennä sillä, että minne sovit keulalla vetämään mahdollisimman pitkällä. Tämä ei ole niin huono kääntymään tämä auto, niin no nyt tietenkin kun on pitokeli, niin tuota, panna mä ristilukko päälle tähän potkia. Niin, nyt kuitenkin pitokeli, niin nyt kestää ihan ykköselle tuota, ihan pintakaasulla kun kääntää, niin tämä justiinsa sopii tässä kääntyy. Ainakin aamulla sopii kääntyy. Nythän se ei tietenkään sovi kääntymään, kun videolla kuva. Kyllä tämä justiinsa tässä kääntyy. Tämäkin on melkein semmonen, niin eipä se näy tietenkään. Tämäkin on melkein semmonen kääntöpaikka, että tässä melkein, vaikka tämäkin on näin onneton. Niin. Tässäkin sopii melkein. Rangu menee irti ton kameran tuosta kuinnetista. Niin tässäkin melkein kääntää, vaikka ei uskoskaan, niin kolmella autolla pystyy kääntämään tässä.
Ja niin me ajettiin kääntää silloin siellä Saari-Savotalla, se oli vähän samantyylinen tälle. Eli nyt ajetaan, minä ajan tämän auton vaan niin pitkälle, että tästä soppii tästä nurkasta, niin yksi auto ohi. Ja toinen auto vettää ihan äärilaitoja ja ajaa tuonne minun kärryn taakse auto. Niin sillä jääpi kärry jonnekin tuonne. Ja sitten kun tässä kolmas auto, kun täältä tulee, niin mennään sitten vähän niin kuin yhtä matkaa kaikki. Eli kaikilla pitää sitten liikkua yhtä aikaa. Eli kun minä lähden tästä ajamaan, niin sehän menee tämäkin auto tässä tuonne päin. Niin siinä pyöräyttää tuota kolmella autolla ihan heittämällä tässäkin. Se vaan pitää tuota kaikilla tietää, että mitä tekee. Semmonen. Mulla oli tarkoitus, että otan pikkutukkia tuosta ja vien tuohon lähelle ja sitten tuo havukuituloisia lastailemaan. Semmotti. Siitä otan samasta pinosta, mistä silloin tuossa videollakin. Siitä roimasen, niin en laita tätä vilimille, kun se on jo kuvattu. Katsotaan! No joo, kokeilemme ilman mikkiä tällä. Kölme 50. Jaa nyt. Minkälainen äänimuolima tähän tuluu? Sattaa 70 kiloa heitti vaan laakaa tuota edellisellä massakuormalla. Otta tuolla keulalla olisi vanhempia puitava, niin nyt tuota ajaa tuohon. Oi kauhean. Ajavat tänne lissaan, niin niillä loppuu tuota tilaa täältä vähemmäksi. Pitäis mulla ottaa täältä vähemmäksi, että ei lähde. Sortumaan. Hyvin herkästi tekee sen. Herätä tähän aamuun. Loppuili liian sikkästi ja hyvin. Vaikka mitä mulla loppuu puolitoista tuntia ennen. Aika tuntia ennen. Mitä oli herännyt. Lentääkö te tänä päivänä jasseja tästä yli, kun niitä eilettään tässä kolme kuormaa, kun kävin hakemassa, niin kahdella kuormalla lensi, niin jaskriippeneitä tuossa. Ei kuule mennyt
Aika vaikeahan se on sanoa, mutta kuin korkealle, niin tuosta meni yläpuolella. Mutta sanotaanko, että 100 metriä puijen yläpuolella, niin. Ne ei tosiaankaan missä satoja. Kyllä näki sokkea hisseliä, niin tekstit koneen kyleistä. Minä en tiedä, onko kai niitä joku harjoitus sitten on, vaan lentäleekö ne muuten. Tutkija testailevat, että tuli varmaankin. Onhan ne herkillä, jos sieltä alkaa tulla eri tunnuksilla olevia vehkeitä maisemiin. En ole niin perehtynyt tarkemmin, mutta jaskriippeneet ainakin on muistaakseni Ruotsilla käytössä. Omia tekeleitä, eikö ne ole? Eikö se ole saapin valaamista, vaan se jas. Tuollahan kun oli Karstadin seudulla, kun oli ajossa, niin siinä on siinä Karstadin pohjoispuolella, niin siinä on testirataa tällä. Se on, onko se Buufors vai mikä se on nimeltään se yhtiö, mikä kehittelee kaiken maailman ammuksia sun muita, niin se on se testirataa niille pommeille. Niin jumalauta, minkälaisia jyssäyksiä kuuluu sillä sahalla, kun oli pihalla reiso, niin tuntuu, että syvään pysähtyy saatana, kun semmosia matalia semmoja kuuluja, ne kuuluu kaukaa ne pammat. Siinähän on, jotka on ei Karstadissa, kun Kars Puukassa, anteeksi maanlaisuuteni, niin huomenna muuta kaupunki, niin jotka on Kars Puukan läpi ajanut, niin siinähän on siinä Circle K on siinä, jossa liikennevuori sitten kyllä toisella puolella se tiilirakennus, niin siinähän on. Siinä on niinkö saapin. Tämä asepuolen konttorirakennuksia siihen. Elikkä onko se E18 tiehän se on. Kuinkaa? Ei tyksyyn. E18 tien varren. Siinä kovin hirveen syvää koulua, kun se tahtoo se mittaa jo tuolla sahalla, että se ei. Ei mittaa tuota kuin kuomin tasalta vaan, niin kuomin pohjan tasalta. Tuo se lähtee tuolta varmasti pyörimään, mutta ei ole tuolta. Tällä niin kaikki valmiudessa. Mennään mä tuolta nakertelemaan tätä aleeksi. Se on eikö varma. Ruotsillahan on vahvat ilmavoimat. Sillä on. Eiköhän sillä ole. Taitaa se vahvempi olla kuin Suomella, kun niillä on omaakin tuotantoa. Kiinni, kun lähtee liuulta.
tässä hangassa täällä pohjoisessa on paljon militaarialueita, ne ei ole mitään salaisuuksia, ne näkyy ihan julkisessa kartossa. Mutta... viime talvena, kun droneja lennätti, niin tuolla metässä, niin sehän sanoo se drone, kun on nyt se ohjaussovelluksen päälle, niin sä oot militaarialueen lähellä. Sä pistää ne rajoitukset siihen päälle, se ensinnäkään niin se ei nouse, onko se 50 metriä ylemmäs se drone. Ja... sitten siihen sitä etäisyyttä ei pysty tuota, eli kuinka kauas siellä pystyt sitä lentämään, niin sekin on rajoitettu, en muista sitä metrimäärää paljonko se oli. Jännäkö se naapurin kaheli, niin kuin se missä se Mongoliassa on, eikö se käynyt
vierailla, niin tehdään on se mikä ICC, se on se kansainvälinen rikostuomioistuin. Niillähän on ollut velvollisuus piättää, mutta se on perkele niin riippuvaisia ryssästä, että eivät pohti. Taas tänne jostain muualta mennä sinne sitä porukkaa piättämään. Tuolla on sitten semmonen, että se mittaa niin sen, missä se on vierailulla, niin sen valtion viranomaisiin piättää. Mutta saaviko sinne kukaan muu mennä tuolla piättämään sitä? Koko tuotantoketju on samassa kuvassa, kun on kaksi puuautoa ja ajolta, niin se motosi on melko kaukana. Se näkyy edettä kahtoon, kun se lähti tulemaan, kun on kerkisynyt melkein nivuun tehdä puita ennen kuin tien lajissa tuo ajolta. Thank you.
Veskatin ja B-velin B-vet. Jos vielä huomenna käy, on melkein jonkunlainen päivä tosiaan tekemässä. Nyt eletään ainakin tiistaa aamulla, niin on siellä viisi, kun kulustuu. Eikä se nuo paljon. Eikö kyllä se kulustu varmaan? Onko se taas väärä ajassa? Tuo aakan kello on vaikka nähdä, kun olen yhden kerran laittanut jo oikein aikaa. Keskiviikkona lähettävä sitten kohti Varsovaa. Tää torstaina mä voisin lähettää sitten, niin kun aloitan reissun Varsovaa kohti keskiviikkoilta. Siellä tosiaan oli Vakio kommentoi ja Pasi oli kommentoinut, että ottaa pätkää sieltä. Puolan reissulta vaan ei sieltä tule kuvattua, kun ei sinne saa viiä näitä niin sanottuja oikeita kuvauskameraa. Puhelimeltä saa kuvata tätä kuvaa. Ne turvatarkastuksessa ottaa turvatarkastukset otattava, että ei ne oteta pois, mutta ne käskee viiä pois ne kamerat. Ne ei päästä vaikka sisälle, jos on näitä aktionikameroita. Yritän kuvata, mitä pystyn, meitä kuitenkin lähtee sen neljä henkeä, niin ei siinä kuvattua. Siinä on se muuton tai jäksö, niin höpöistä varmaan. Yritän jotta pätkiä uutta puhelimella tätä on sieltäkin. Vähän fiilistä. Ne pitää vähän niinku muistoja. Eipä ne kun ne pysy tallessa muuten noita jäsenet jotenkin laitut tosiaan. YouTubeen tai Facebookiin ja toinen tota kuvia. Siitä tuli muuten mieleen, että siitä minä yritin kuvakollaa sieltä tehdä, mutta eipä antanut tässä viikko sitten lauantaina kokeilin kerätä niitä kuvia tuota Facebookista, mutta ei antanut kopiota. Siis ei päässyt kopioimaan näitä kuvia, kun minä aina sitä muistosta niin vain uuden välilehen aukassut. Se on noppäilijä sieltä kopioja. Ne ei anna tätä välilehtiä aukosta. Antoi sen aukasta sen välilehen, mutta siinä luki vain, että toimii, miten tätä palvelussa tapahtui virhe. Yritän myöhemmin uudelleen. Ja näistä kokeilin nyt lauantaina uudestaan, niin ei antanut tehdä sillä tavalla. Jos se on vain joku väliaikainen bugi, niin kokeilla tosiaan myöhemmin sitten.
kyllä autossa. Niin no, haluatko sitä vielä laittaa? Ettekö nyt tätä nukkia täällä? Täältä näin. Pohjallis. Tuolla on talo pikku. Taitaa olla niin lähellä auto. Täällä käy. Oikasemassa. Toi alkaa ronkkimasta. Renkahan vieressä on. Puomi, niin se ei vähennä puutiota.